Nyt lähdettiin katsomaan vähän Outokummun vanhan kaivoksen kaivosmuseo. Käydään tuolla tunnelissa ja muuta. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Täällä on aina tehty kaivoshommat niin tuolta ammattitaidolla, kuten huomaatte. No niin, ja sitten matka jatkuu. Sinne mennään. Siellä on työmiehet töissä. Koneet värisee. Hirmuinen pakokaa. Pommeja. Oh shit. Toinen Keretin torni. Näin. Hyi saasta. Kuinka joku on saanut mut tänne? Ei voi. Hyi. Ja nyt mä menen pois. Lähdetäänkö sitten alas? Anne, no. Siellä oli siellä tuolla tornin huipulla olisi ollut kaivosmiehen tarinan seuraava osa. Tuliko kattaviksi? En. En minäkään. Haluatko? Järveli jättää sen sulle. Siellä olisi niin rohkeaa. Anne. Kyllä. Käy vaan kokeilemaan sitä vanhan kaivoksen frisbeegolf-rataa. Vähän on. Totta kai. Ei saa.
Tuossa oli edellinen ja tuossa on aika hyvin merkattu. Näette missä on seuraava. Tänne siis. Aika hyvä. Ei ihan oikein se... Eikä mä nyt saa tuolla se kori. Oi, aivan väärä. Lähti se kaartaa takaa. Noin. Ei ollu paha. Ei.